Morjesta ja tervetuloa Lihanuijan elokuva-arvostelun pariin. Ja jälleen kerran mulla on täällä rakas rouvani mukana arvioimassa elokuvaa ja elokuvia. Ja tänään meillä on tämmöinen elokuva kyseessä kuin The Name of the Rose. Ja ohjaajahan oli Jean-Jacques Annaud. Ehkä mun ranskalausunta on vähän heikkoa. Annaud kirjoitetaan. Vuodelta 1986, ja tässä on tosiaan Sean Connery pääosassa, ja F. Murray Abraham sekä Christian Slater pentunaamana. Ihastuttava pentunaama, ja se on kyllä huikea. Jätkä näyttää 12, mutta minkä heikäinen se on tuossa ollut? Sanoisin, että alle 20 heittämällä. Todennäköisesti joo. Kyllä. Tämä oli käsittääkseni Slaterin toinen motion picture. Sitä ei ole ollut TV-sarjoissa. Mm-hmm. Joo, totta. Joo, tuo kyseinen DVD-hän siis, itse olen nähnyt tuo joskus junnuna. On varmaan parikymmentä vuotta aikaa ainakin, kun olen viimeksi nähnyt, olen ehkä nähnyt kaksi kertaa joskus aikanaan. Toi osui silmiin Nokialla kirpparikierroksella, ja koska maksoi vissiinkin, oliko se 2 euroa, niin totesin, että sehän voisi olla ihan hauskaa, että muistelin, että se on tosi hyvä. Ja että siinä on ihan jännä juoni. Ja otettiin sitten katsontaan tämähän, oliko tämä brittiversio vai mikä tämä nyt on? Joo, britti DVD. Warner Brothersin britti DVD-julkaisu ei sisällä suomitekstejä. Mutta sentään löytyy ohjaajan kommenttiraitaa ja dokumenttielokuvan teosta, joten ihan ok ekstrat. Mitäs sitten elokuvan tarina? No toi sijoittuu siis, oliko se 1400-luvulla vai 1300-luvulla johonkin, muistaakseni, italialaiseen luostariin, munkkiluostariin. Siinä on tällainen fransiskaani munkkipari, eli toi Connery ja Slater on hänen oppipoikansa. He saapuu sinne kyseiseen luostariin ja siellä on juuri kuollut yksi munkki ja sitä sitten aletaan siinä selvittää. Sitten siinä tulee ruumiita vähän enemmänkin ja sitä sitten tämä Sean Connery selvittää ja siihen tulee vielä sitten sotkemaan asiaa loppupeleissä. Tämä, mikä tämä oli tämä toinen jätkä, mikä siinä oli pääosassa? F. Murray Abraham. Joo. Hän on siis tällainen paavin lähettämä inkvisiittori, joka tulee sitten selvittämään tätä tapausta omalta osalta ja se vähän sitten sotkee Connerin kuvioita. Kyllä. Ja pitää lisätä, tässä on niinku näyttää tämmöistä vähän niinku vajaälyistä munkkia, niin Ron Perlman. Ja hyvin maskerattu, vähän niinku tämmöinen sikamiehen näköinen hämmentävä hahmo elokuvassa. Paikallinen Quasimodo. Joo, kyllä, tämmöinen niinku hunchback-tyyppinen hahmo, mutta erittäin loistavasti, hyvin erityyppinen niinku hahmo, mitä Ron Perlman yleensä elokuvissa näyttelee. Niin oli tässä kyseessä. Joo, hämmentävää siis tässä oli se, että hän ei ole nähnyt tätä kertaakaan aiemmin, mikä on mun mielestä tosi outoa, koska taas itselle tämä on ollut kuitenkin hyvin tuttu elokuva. Ja olen aina tiennyt kyseisen elokuvan. Joo. Niin. Mä en edes tiedä, onko tässä olemassa suomi-versio. Siis ollenkaan suomi-julkaisua, en tiedä. En osaa sanoa, koska tässä on jälleen kerran kyseessä sellainen elokuva, jonka olen joskus nuorempana nähnyt televisiosta ja mahdollisesti on saattanut olla jossain VHS:llä itse nauhoitettuna, mutta muuta versiota en ole itse asiassa nähnyt ennen kuin tämä osui käteen sattumalta. Joo, ja siis niin kuin, että itse asiassa, mikä alun perin vähän niin kuin saattaa, ei niin kovasti kiinnosta katsoa kyseistä elokuvaa, koska tämä aihe oli kuitenkin tämmöinen munkkiluostari meininki 1400-luvulla, mutta kävikin tosiaan ilmi sitten, että oli tämmöinen vähän niin kuin salapoliisielokuva jopa niin kuin munkkiluostarissa. Tämmöinen Sherlock Holmes-henkinen murhamysteeri. Että kun porukkaa tippuu ja sitten siellä tämä Connerin näyttelemä hahmo selvittelee, että kuka on tehnyt ja mitä on tehnyt ja koska on tehnyt ja miksi. Joo, ja siis nimenomaan se, että niin kuin, kyllä tuo alun perin kuulostaa itsestäkin vähän se, että okei, munkkiluostari, että on aika tylsä tapahtumapaikka sinänsä. Mutta joo, nimenomaan tämä, että se oli kuitenkin sitten tällainen niinku rikosmysteeri loppupeleissä. Et siinä oli vaan vähän tavallisesta poikkeava tämä tapahtumapaikka, missä tämä kyseinen rikosten selvittely sitten tapahtuu. Mm.
Tuo leffa oli aika pitkä. Tuo oli pari tuntia. Pari tuntia, joo. Siinä mielessä täytyy kyllä itse sanoa, että missään kohtaa ei tullut sellaista tylsistymistä. Että se oli kyllä siinä mielessä aika hyvin rakennettu elokuva. Että se kyllä piti mielenkiinnon yllä koko sen parituntisen ajan. Että ei tarvinnut katsella kelloa, että joko tämä loppuisi. Eikä ollut mitenkään mielestäni edes kovin ennalta arvattava sitten se loppuratkaisu. Siinä oli mielenkiintoisia juonikäänteitä. Joo, totta. Ja siis yksi, mikä asia itse haluan nostaa esille erityisesti, niin Sean Connerilla heitti tuommoisia puujalkavitsejä pitkin elokuvaa. Siis se oli jopa niin kuin yllättävän komediallinen toi hänen hahmonsa. Harmi, kun en muista hänen roolihahmon nimen. En itsekään. Tähän muista kyllä. Wiley William. William Baskerville, niin olikin kyllä. Yeah. William Baskerville, kyllä. Joo, ja siis itsehän niin kuin kommentoin, että mun mielestä Sean Connery on kyllä äärimmäisen charmantti hahmo. Että itse pidän hänestä tosi paljon. Pidän hänen bondeista tosi paljon. Että jos pitää valita suosikki bondi, niin todennäköisesti juuri näin. Heittämällä. Ja tuossa oli mun mielestä aika samanlaista charmia kuin mitä niissä bondeissa on. Että jotenkin niin kuin hän pystyy ottamaan tämän tilan haltuun ja sen roolin haltuun. Ja se on niin kuin hyvin sellainen... Hän on erittäin hyvä näyttelijä kyllä. Kyllä. Hän hallitsee nuo roolit. Ja... Klassikko mies, mutta myös niin kuin taas toi F. Murray Abrahamin näyttelmä, niin kuin tämä pääpahis, eli mikä hän se nyt sitten oli. Se Inquisitor. Niin, jälleen kerran hänkin veti todella uskomattoman roolisuorituksen. Tuli vähän niin kuin mieleen Amadeus esimerkiksi, joka on tätä vähän vanhempi leffa, mutta siis siinäkin niin kuin, että samalla lailla niin kuin veti kyllä hahmon. He nailed it, so... Joo, mulle ei ole tuttu ollenkaan. Nimi on tosi etäisesti tuttu ja naama oli etäisesti tutun näköinen, mutta en osaisi kyllä sanoa yhtäkään hänen elokuvaa. Mitä sitten Christian Slater? No joo, hän mielestäni haltaistu roolin aika hyvin kanssa. Että hänessä oli sellaista niin kuin tietynlaista aika aidon olosta tällaista nuorta viatonta poikaa. Ja siis siitä, mutta itse asiassa tästä tuli mieleen, että tämähän oli aika rohkea elokuva niin, loppupeleissä. Piti myös palata tähän myös. Joo, kyllä. Mutta siis joo, pidin hänestä. Hänellä oli sellainen niin kuin pottakampaus ja hyvin jotenkin sympaattinen hahmo. Mm. Hän veti sen kyllä hyvin. Kyllä. Mutta palataksemme tähän rohkeuteen, niin... Joo, siis joo, tissejä ja paljasta pintaa oli kyllä tarjolla yllättävän paljon ja ylipäätään, niin kuin, että... Taisi jopa ihan mulkkukin vilahtaa. No siitä en ole varma, mutta joo, se on ihan totta kyllä. Että se tuli itsellekin vähän puskissa, sitä mä en muistanut, että tässä on käynyt niin kuin panokohtaus. Ottaa huomioon, että tässä on kuitenkin kaikki päähahmot munkkeja, niin siihen nähden aika... Rohkea elokuva. Joo, ja yllättävää, mutta siis toki tyyppi, joka pääsi pukille, oli juurikin tässä Slater, eli hän oli vasta munkin oppipoika, eli hänet oli niin kuin hänen perhe. Tuutannut tälle Sean Connerin esittämälle William Baskervillelle. Tällaisen niin kuin oppipojaksi, että hän kulki tämän Williamin mukana ja sai sitten häneltä oppia. Ja itse asiassa tämä elokuvahan, se, tavallaan se kehysajatus oli se, että tämä Christian Slaterin esittämä hahmo oli tässä niin kuin kertojahahmo, että hän kertoi tätä sitten näiden tapahtumien jälkeen vuosia, kymmeniä vuosia tapahtumien jälkeen. Joo. Hän niin kuin muisteli, että tällaista tapahtui hänen nuoruudessaan. Se enempää elokuvaa spoilamatta, että miten tämä päättyy. Mutta siis pähkinänkuoressa siis rikoselokuva, joka sijoittuu 1400-luvun munkkiluostariin. Kyllä. Sitten tietysti tämä pääkohta, eli annetteko taas tissenä pisteen? Joo, kyllä. Viidestä mahdollisesta tissistä. Joo, no täytyy sanoa, että... Musiikista muuten ei puhuttu mitään, mutta se ei oikeasti jäänyt vielä. Musiikki ei jäänyt, joo. Tässä oli aika mitään sanomaton soundtrack, jos voi sanoa soundtrackiksi. Te itse asiassa nyt kun miettii, niin en muista yhtäkään, mitä musiikki tässä on soinut. Mutta joo, siis mun mielestä oli omassa genressään ehdottoman hyvä. Tässä ei oikeastaan ollut varsinaisesti mitään vikaa tässä elokuvassa, mutta... Mikä on mielestäni genre? Siis se on niin kuin mielenkiintoinen kysymys, koska niin kuin mun mielestä... Kuitenkin tässä on sitä komediallisia elementtejä, mutta sitten tässä on kuitenkin murha, mysteeri ja draama. Mikä tämä niinku on? Sanoisin joku rikosdraama ehkä, koska tämä ei ollut varsinaisesti sillä niinku
en itse pitäisi tätä mitenkään jännityselokuvana, ei missään nimessä kauhuelokuvan tietenkään, mutta jännityselokuvakin on vähän sillä tavalla, että ei tässä nyt varsinaisesti ollut mitään sellaista suspensea, että kyllä tämä kuitenkin oli enemmän tällaista niin kuin analyyttistä päättelyä se rikostyön selvittely. Oli. Mutta... Just vähän saman tyyliin kuin joku Poirot tai... Joo, kyllä, mutta siis taas niin kuin komediallista elementtiä mun mielestä tässä oli aika paljonkin jopa, että mä jopa joutuisin lisäämään, tai niin kuin tämmöinen komediallinen rikostraama. No, mutta se voi johtaa siitä, että sä näet komiikkaa joka paikassa, että välttämättä niin kuin normikatsoja ei ehkä naurata ihan samat jutut. Totta. Että myös itsekin näen, että... No, mutta tissit. No, tissit, joo. Eli omassa genressään ehdottoman hyvä yksilö, ei mitään mainittavia vikoja. Toisaalta sitten se, että on niin kuin sellainen genre, mikä on mun mielestä aika hankala siellä saavuttaa niitä niin kuin huippulukemia. Että toi on tuollainen tasaisen varma, mutta ei siinä mitään, niin kuin, vaikka se ollut erityisen ennalta arvattava, niin ei se ollut myöskään erityisen yllättävä. Että siitä niin kuin puuttui tavallaan se sellainen joku juttu, mikä olisi tehnyt siitä ihan superhyvän. Mä lähtisin siihen, että jos nyt täysiä tissejä annetaan, niin... 3. Aika lailla samalla linjoilla on kyllä rouvan kanssa tässä kohtaa, että vaikka se tosiaan puhuttiin aiemmin tuossa, että se kesti 2 tuntia ja näin, mutta kyllä siinä oli välillä semmoista tyhjäkäyntiä mun mielestä, että se olisi niinku saatu 1,5 tuntiinkin tämä leffa niinku pistettyä nippuun, mutta No mutta sori, tuohon on kyllä pakko tarttua, että sitten kun käy miettiä, mitä sitten olisi jätetty pois, niin joo, varmaan jotain pientä, mutta mun mielestä aika sellaisia ehkä yksittäisiä. Yksittäisiä asioita. Niin, sekin tulee nopeasti 1,5 tuntia. Tiedätkö, no ehkä, joo. En kyllä luke sitä tälle miinukseksi ollenkaan, että 2 tuntia. Mun mielestä oli ihan niin kuin, hyvin käytetty 2 tuntia joka tapauksessa. Joo. Mutta siis kyllä itsekin lähden, kyllä mä annan kanssa 3 lihanujaa 5 lihanujasta. Eli siis niin kannattaa ehdottomasti tsekkaa tää leffa, kyllä. Toi ohjaaja on kyllä itselle täysin tuntematon suuruus. Mä en oikeastaan tiedä hänen muita, mitä leffoja hän on tehnyt muita. En osaa kyllä yhtään sanoa, mutta mikäli ne muut on yhtä hyviä, niin perkele pitää tsekata. Totta, joo, ei tälläkään tuttu. Enkä siis todellakaan tiennyt edes, kuka tämän on ohjannut. Ei ollut mitenkään sellainen asia, mihin olisin aiemminkin kiinnittänyt huomiota. Että nyt vaan tietenkin tuli tsekattua, kun tuon leffan itselle osti, mutta ei kyllä. Niin ei jälleen kerrataan muuten rouvaa siis leffakokoelmasta, ei minun, joo. Kyllä. Jees, no, mutta se on paketissa. Se on paketissa se. The Name of the Rose -elokuva. Suositellaan tsekattavaksi ja huivi leviää päähän, joten lopetetaan video tähän kohtaan ja palataan jälleen ensi kerralla jonkun mun leffan puikossa. Katsotaan silloin, että ollaanko keskenään vai yhdessä niin kuin video arvostelemassa, elokuva arvostelemassa. Yes. Hei, keep strong, stay metal and keep watching movies. Kiitos kun katsoit videon. Moro!